vain kaksi suvereenia ja perään antamatonta valtiota. Suomi ja Ruotsi, IFK ja Frölunda. CHL ensimmäinen puolivälierä Nordicsella tiistaina 2. joulukuuta kello 18.30. Euroopassa voi olla vain yksi herra. Flamat taistelu lippupalvelusta. Äiti ei kutsunut tänään Elliä syömään, mutta se ei oikeastaan ollut mikään yllätys. Ei eilenkään kutsuttu. Elli miettii, muistaako häntä kukaan. Kotona on kasa pulloja ja isän remuavat kaverit. Äiti sanoi eilen, että ennen 10 ei saa tulla koputtamaan. Pihalla puhuttiin, mitä on tulossa joululahjaksi. Elli haluaa jouluksi turvallisen kodin. Sös lapsikylän kuukausilahjoittajana autat Ellin kaltaisia lapsia. Lähetä ilmaiseksi tekstiviesti SOS-KK numeroon 16499. Leikkaus Milla, kuinka voin auttaa? Niin. Sitä A-brittelistä minä soittelin. Että tämä 20 euron maksu, niin mitä sillä nyt sitten saa? No sillähän pääset helposti mukaan peliin koko kuukaudeksi, eli saat noin 30 arvontaa. Arvonta on joka päivä.